thugs. They wanna count the slugs, can't come around here and fuck with us. Robbing like a motherfucker, suck. Can you pitch your middle finger out the window, get fucked off? No niin, elikkäs moro ja tervetuloa nyt tän uuden videon pariin, ja muistakaa tykätä videosta ja tilata kanavaa. Ja meillä on täällä Tirnisteenä tällä kertaa karkkipussit. Viimeksi laitettiin Edspeaksin mukaan noi sipsipussit, niin nyt on sitten vuorossa karkit. Täällä on paras tier S, A, B, C, D, E ja... Sitten on vielä hirveä, eli kaikista huonoin tieri. Otetaan suoraan Fatserin panttereilla. Se on mun mielestä ehkä... Olin siis kipeänä ja muuta, niin sen takia ei tullut 3 viikkoon videota. Joten muistakaa tykätä videosta, tilata kanava ja sunnuntaina on tulossa uudessa seasonissa varmaankin videota. Ja muuta. No niin, Pantherin tämä peruspussi ensimmäisenä. Ne on tällaisia vähän kovia hedelmäkarkkeja. Pistäisin sen ehkä... No se ihan hyvä, mutta ei niin hyvä. B-tier. Polli, se on sellaista toffeita tai sellaista, eikö se ole? Kyllä se on D. Joo. Sitten... Fatser, Snack, Suffeli, Puffi. Kommentoiko teidän lempikarkkipussi muuten? Mun mielestä sä meet Pantherin viereen. Amerikan pastillit, ne on ihan ok, mutta en mä kyllä ostais niitä tätä C-tier. Ruotsalaiset biilarit. Ihan hyviä sellaisia, mutta en mä niitäkään ehkä ostais. Ton, ne on sellaisia vaahto, sellaisia vähän niinku karkkia, mutta ei kuitenkaan. Voisi olla ehkä A, mutta laitetaan B. Täyts näin. Sitten Haribo tämä. Klikmiksi. Se on. Siinä on niinku sellaisia pieniä hedelmäkarkkia. Ne on ihan hyviä. Sitten pihlajakarkit. Olleet todella pitkään kaupoissa suomalaiset karkit. Laitetaan ne tuohon Amerikan passilien viereen. Haribon Starmiksi. Se voisi mennä kansaa. Vanhat autot. Voisi mennä jopa E. Ne on kuitenkin ihan ok, mutta en oikein maistu miltään. Sitten on sosia kovia, niin laitan ne E. Sitten meillä on täällä hässäkäpussi. Tässä on niinku sellaisia erilaisia, semmonen sekoitus. Kyllä tää mun mielestä A-tierin paras pussi. M&M's. Piilari eteen menee juuri. Sitten Dumle. Se menee mun mielestä Pollyn eteen. Siinä on kun sellaista toffeet tai sellas, niin ei se nyt niin hyvä oo. Sitten Malagon. Tässä on niinku hedelmäkarkkia, salmiakkia. Aika tämmönen perus. Kyllä se on ihan hyvä laittaa tuon B-tierin tuohon Suffelipuffin taakse. Aarrearkkupussi. Se on taas sellainen, että siinä on niinku hedelmäkarkkeja ja muita. Kyllä se mun mielestä menee tuon Pantherin viereen. Joo. Sitten Malako suosikit kirpeä hedelmä. No se voisi mennä... Sehän, koska mä tykkään kirpeästä karkkeista, niin se menee sinne. Sitten Remix Match, siinä on kaikkea noita kirpeitä karkkeja ja muita. Se menee tänne parhaimpaan tieriin. Tämähän on sama pussi uudelleen, kun ei olekaan. Tää on tää originaalversio, sitten toi oli joku tommonen muu. Laitaan toi samaan B-he. Tutti Frutti Choco. Mä siis luulin, että se äsken, minkä me laitettiin, että se oli ainoa viinaripussi ja se olisi ollut se originaali, mutta toi olikin originaali.
laitetaan se tuohon B-hän. Tai no A-han, koska tuttifrutit on ihan hyviä. Mutta voitaisiin haittaa kyllä toi Gleek, miksei se niin hyvä on, niin pudotetaan se B-hän. Remix heviksi, no sekin on sellainen, että siinä on niinku sekoitettu eri pusseista niitä. Kyllä se menee A-han tuohon. Tutti frutti joko jälkeen juuri tohon noin. Sitten trolli miniburgerit. No niistä mä nyt niin tykkään. Ne vois mennä, laitan ne D tohon noin. Malakon hedelmä aakkoset. Tutti frutin jälkeen. Sitten sirkus. Se voisi mennä tohon noin. Aahan. No ihan hyvin on sirkusaukkos. Laitetaan ne heviksi jälkeen. Hässämiksi. No. On se ihan hyvä. Laitetaan se B-hän tohon. Piilareitten edelleen. Sitten. Skitlesit fruit. Amerikan pastille jälkeen tuohon C-he. Miten tää nyt vieläkin joku marja-aakkoset. No, laitan itse siihen. Ja tuohon C-he parhaimmaksi, koska aakkoset on ihan hyvin noita marjamakuja. Niin. Miten täällä on jotain? Leilua, tällaisia salmiakki, tällaisia kovia karkkeja. Vanhojen autojen eteen. Haripa Matador, miksi? Kyllä se menee A-han tohon. Tohon, no ja sitten toi... Annetaan tuolla tossa. Tässä missä, eikö tää on niitä, missä ne on kirpeitä? Mun mielestä joo. Laitas tuon tässä viereen sitten. Lumipantterit. Ei nyt mun mielestä nostais. Laitetaan D:n parhaimmaksi kuitenkin. Allsurs. D:n parhaimmaksi. Tutti frutti. Eikö se fruit? Jossain tota leirillä mun mielestä söin noita. Noita onkin kirpeitä kuitenkin. Sitä sen leirin kioskista osti joskus kesällä. En muista milloin. Laitan ne tohon SM. Sitten täällä on vieläkin joku superhyvä uutuus venkiaakkoset. Siinä on niinku puolet toistumaan, kun mä ehkä muistan nää. Aahan ja toi Stormix voi pudota puhteen. Draculan tällaiset salmiakki-jutut. No kovia vielä sellaisia salmiakki-jutut. Se on ensimmäinen toi hirveä. Nallekarkit, pelkkiä nallekarkkeja. Amerikan pastillien eteen. Panteri. Voisi mennä tuohon pollujen eteen. Lauantai-pussi. Se on ihan hyviä karkkeja, mutta eihän siinä ole yhtään sellaista oikeasti hyvää jotain. Laitaan se jopa E-hän, koska eihän siinä ole yhtään siellä tikkareita ja kaikkia, niin en mä sitä ostaisi. Sitten laitetaan se tuohon hirveän kategorian tuohon. Ja siellä on yhtään sellaista oikein hyvää, niin laitetaan se tuohon hirveän kategorian draguloitten taakse. Tai tuohon eteen sitten tuhtifruttin tällaiset jogurttiversiot. Heviksin eteen on ihan hyviä. Turkin pippurit. E-tierin tuohon kohtaan.
original Tutti Frutti B. Ootan nyt, niin ne on ihan uukkoja tänne B. Sitten on nää 5 pussia. Remixin tää ihan uu, tämä perusremixi. Se menee sinne. Sitten Tutti Frutin Passion. Mitä nyt? Se vois mennä D-hän. Tutti Frutin Kesäpussi. B-hän tohon noin. Suklaakkoset. On ne ihan hyviä, vois mennä jopa tonne. Tässä, koska siinä on kuitenkin aakkosia ja sitten suklaita. Ja hyviä sitten pätkiksen mini noin palat. B. Tässä on nyt tiedellisesti karkeista. Muistakaa videosta ja kommentoida teidän lempikarkkipussiin. Se olisi myös videon moro.